Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt on puhuttu tällaisesta kuin taloyhtiö netistä. Eli on paljon taloyhtiöitä, joissa on vanhuksia ja ihmisiä, joilla ei ole joko ollenkaan nettiyhteyttä tai se on puutteellinen. Ja silloin kun tehdään tämmöinen taloyhtiö netti, niin se voi olla siis ihan järkihintainen. Niin, että taloyhtiö sen maksaa ja se vaatii vain rekisteröinnin taloyhtiön asukkailta. Ja se hinta yleensä on niin pieni, että sen on helpompi saada lävitse. Ja silloin kun taloyhtiön kaikilla asukkailla on nettiyhteys ja he voivat tehdä WhatsApp-ryhmää mitä tahansa, niin monet tämmöiset asiat, joita, jotka askarruttaa, niin niistä saa sitten vastauksen sieltä WhatsApp-ryhmältä. Ja se tekee myöskin sen, että vanhukset eivät ole samalla lailla yksin. Heillä voi olla jotain sukulaisia jossakin, mutta se on aivan eri asia kuin yhteys omaan taloyhtiöön. Ja silloin voidaan tämmöisen avun tarvetta, vaikka lumeen tuota, jos on selkä loukannut tai näin, eikä pysty oikein lumitöitä tekemään, niin voi vinkata toisille tuota, talon asukkaille, jotka sitä pystyy tekemään, että voisitteko auttaa. Ja sitten voi tarjota taas jotain toista apua näille vastineeksi. Ylipäänsä kyllähän tämmöinen yhteydenpito on nykypäivänä ihan järkevää. Mutta tosiaan se on sillä tavalla myöskin taloyhtiössä voidaan niin kuin valvoa sitä, ettei niin kuin nyt on paljon vanhuksia jopa kuollut sinne omaan asuntoonsa, eikä kukaan ole ollut selvillä, ei oikein välittänytkään. Oliko se Mänttä Vilppulassa, se oli se muumiokin jo, jota oli ollut jo pitkän aikaa kuolleena. Niin silloin kun on tämmöinen taloyhtiön netti ja näin poispäin, niin siellä voidaan niin kuin vaikka sopia, että tietyn välein jokainen kertoo olevansa niin sanotusti hengissä, niin silloin ei pääsi ihan tämmöisiäkään tapahtumaan. Siis se kysymys on siis siitä, että tarvittaisiin tai tarvitaan sellainen netti, joka on helppo käyttää ja joka sitten autetaan niin, että vanhuksetkin pärjäävät sen kanssa. Siihen tarvitaan tietysti tietokone, hätätapa, tai siis minimissä joku älypuhelin. Mutta tällaisilla asioilla on merkitystä. Eli jos me päästä siihen, että kun ihmiset eivät nyt ihan fyysisesti välttämättä aina ole toistensa kanssa tekemisissä ja suomalaiset haluaa usein tämmöistä yksityisyyttä, mutta jos on tämmöinen, että kaikilla taloyhtiön asukkailla on tosiaan nettiyhteys, on WhatsApp-ryhmä, jossa kaikki käyvät joskus aina ilmoittautumassa, voi sopia jonkun sellaisen, niin silloin on kuitenkin jonkinlaista yhteyttä ja yhteenkuuluvuuden tunnetta ja apua voidaan erilaisissa ongelmatilanteissa saada. Ja sinne sitten voidaan isännöitsijät, huoltohenkilöskunta ja kaikki muukin olla mukana siellä, jolloin voidaan nämä epäkohdat korjata ennen kuin ne pääsee pahemmaksi. Ei sinänsä hullumpi ajatus ja kannattaa keskustella, jos olette vähän vanhempi tai ette vanhempi ole, mutta olette kerrostalossa ja huomaatte, että siellä on ongelmia, että ihmiset paljon tunnekaan toisiaan eikä ole kesku keskusteluyhteyttä juurikaan muuta kuin ehkä sitten taloyhtiön kokous joskus, <laughs> niin kyllä tässä hommassa olisi järkeä ja se kannattaisi viedä sinne taloyhtiön hallituksen kokoukseen, että tämmöinen 10 mega on ihan riittävä varmaan tuommoiseen normaaliin kanssakäymiseen. Ja silloin se on tosi edullinen, kun se ottaa taloyhtiö. Ja se ei niin kuin vaadi sitten myöskään mitään erityisiä järjestelyjä, vaan, vaan sinne liittyminen on hyvin yksinkertaista. Kiitos teille ja tilatkaa tämä kanava, kommentoikaa ja peukutellaan toisillemme. Kiitos. Hei hei!